Keväksellä Kristiani ja stadilla on pyymura. Näin kun sen muotoilee, niin luulen et mä uhoon. Mut vis mua saa muka pakkana kuhoo. Missä Vantaa tai Espoos, Tampereelta Savonlinnas. Ihan sama vaikka tarjous miten kova hintaa. En pysty elää ilman sitä tunnetta. Koska nat on mulle parasta huometta. Sit takia kutsun mua orasi barbaariksi. Tykkää viettää päiväni Helenan baarista missä vaan. Ympärinsä näitä kulmia. Haku nämä kautta ei mitään pulmia. Nää on mun lama ja mä oon niiden mukana. Pyllymuron kisto kukku ilman